Tässä meillä on Tapio Rautavaara ja Sininen Uni ja kaksi konetta päällä. Tässä on tämä toinen kone ja millä minä selailen ja tässä on tämä Sam Broadcaster kone ja mikropuuro, mistä puhuttiin tässä äsken ja tuolta tulee tosiaan Tapio Rautavaaraa ja täällä tosiaan tasot loikkivat. Tässä on meno, joka on linja tietokoneelle line outtiin ja tämän line inin meno. Ja tässä on sitten vielä lisäksi muita menoja. Tämä pitäisi olla line ini tähän koneeseen, mutta en sitä nyt ole saanut vielä toimimaan, että tässä on sovitin adapteri. Näin, sellaista. Ja olut on siinä.